tästä alkaa matka kolariin vanhalla kunnon sinisellä makuuvaunulla. Tunnin päästä lähtee ja siellä pööpöilee rautatievideot Suomeen. Näin mennään sisälle täältä sateesta. Ollaanko ove? Mä teen tästä tämmösen videon. Näin. Tässä sitä sitten pööpöilää hetken aikaa, niin joo. Ei tarvi sateessa olla. Kuvataan saatto 60269 ilmalasta. Otetaanko toi asema, toi juna ilmoitus, että nyt ei lähtötauluun? No, sieltä hyvä. No niin, siellä on B269 kolari 2020, raide 8. Kusta Mankari. Kyllä. Kohta saapuu yöjunarungon saapu. Ja tuuli kaataa. Vanha kunnon sement. Siinä 16, 17, 18. Niin on siellä kolme sänkyä. Näköjään. Niin on joo näköjään.
Raflan mainos. No niin, mennään katsomaan takaikkunasta, kun tässä on vielä se vaihe, että ei ole autovaunut kiinni, niin sieltä näkee ja pystyy kuvaamaan videon. Kuinka monta edammia tässä oli? Puolivissa. Valo palaa, niin meille se aukesi kuin nyt ei ole kuvaa, ei kun tota lupaa Väylävirastolta, mutta ei anneta se haitata. Niin, jep. Tai prosecco. Näin sitä. Mikäs kommentti tässä vaiheessa matkaa? No nyt on kyllä odottavat fiilikset ja ollaan nähty autovaunuja siinä ja kaikki, niin nyt tässä on vielä paras edessä. Juurikin näin. Tuonne tosi satunnaisesti ajoittaa noilla lopulta, niin se voi olla, että sieltä tosiaan pitää. Käydään katto junaa tuolta Keulilta. Hitsinankee sää. Sataa ja kylmä ja onneksi pian pääsee Semt-hyttiin. Tässä ohitetaan Parkanoa. Kyllä, siellä on uusi massiivinen raakapuuterminaali. Sen ohi mennään nyt ja seuraava pysähdyspaikka on Seinäjoki AS. Just näin. Semtissä on lovipyörä. Semtissä on tunnelmaa. Tällaisessa hiljaisessa vauhdissa sen huomaa paremmin. Sitten kovemmassa vauhdissa se tulee niin tasaiseksi ääni, ettei sitä melkein huomaa. Ei ole kovin iso lovipyörä, aika pikkuinen. Niin. Semmoinen just ja just huomattava. Joo. No niin, nyt vauhti kiihtyy ja lovipyörä kiihtyy. Asiasta. Semt-hytin tunnelmaa. Legendaariset tikapuut. Jep. Lavuaarijärjestelmä. Ja sitten onks täällä tää, mistä mä opin ruotsin, kom ihåg-verbin, eli kom ihåg nyckelkortet. Ei, kun nyt on täällä vaihtunut tekstit. Ajai. Ei oo enää se. Mä opin sen kom ihåg. Mikä se on nyt? Kontrollera att det finns två nyckelkortihyttä. Ajaha, just joo. Täällä ennen lukean, että muistathan avainkortin. Niin. Kom ihåg nyckelkortet. Siitä mä opin ton kom ihåg jutun. Niin joo.
Semsin läpikävely. Mitä? Otinkohan mä Semsin läpikävely? Otitte sitä ennen kuin me tultiin ja mäkin otin. Niin siitä joo. Sitten mä otin siitä, kun me mentiin sinne peräikkunaan. Mä ajattelin, että laittais tähän semmosen junan läpikävelyvideon. Ei nyt suoraan junan läpikävely, mutta niin, että jos jokaisesta vaunusta tiiäks lyhyt klippi, kun kävelään läpi. Joo. Et ois Sentti RX EDM. Ja sit on junan välikkö ja sit... Joo, no niin. Nyt pimenee kyllä ulkonakin. Niin, kato, kun tossa oli jotain ratapihan valoja äsken. Missä me edes ollaan? Jossain se onkin niin vitun jalasjärjellä varmaan. Niin joo. Joku sellainen. Tai peräseinä jokin olisi. Mitreti mun laittaa kunnostaa. Peräseinä jokin on kyllä niin semmoinen kunnon kämänen. Kämäseltä kuulostava paikka. Aswall River. Joo. Aswall River. Mitä vittu? Aswall River. Tässä on tää Sentin isompi WC. Eli Sentissä on toisessa päässä pieni WC ja toisessa päässä iso WC. Eli täällä on muun muassa potta. Sitten on perus vessanpytty ja lavuaari on kanssa ihan hienon antanut uudistaa jossain vaiheessa. Eikä enää sitä junan kissatekstiä. Kokkolasta joskus mennyt yöjalan kyytiin, niin ne on ollut aivan minimaalisia ne matkustajamäärät. Ne on ollut tosi pieni ne matkustajamäärät. Yli 2 ihmistä on hyperkyytiin. Juu. 200 senttiä. Ruuhkaa RX:ssä. Just näin. Seinäjoella. La-ravintovaunu. Joo, ja... Niin. Illallinen numero 3. Broadway Taffel The Original Snacks. Just näin. Ja bisse, älä unohda. En unohda. Tosin mä en ottanut bissejä, koska mulla on 4 siideriä hyggissä, mitkä joo pitää tuhota. Ja nyt tuhoaminen alkoi myös sipsipussin osalta.
aamupalalla. Mites maistui sentissä unet? Ihan hyvin tuli nukuttua, että mukava tämän junan pieni heiluminen ja ei ole liian äänieristetty. Ei, mutta tuntuu, että noihin tehty vähän äänieristystä, koska se on vähän pehmeämpi kuin silloin ennen. Voi olla joo, toki se ikkuna on falskos, vähän sieltä kuuluu. Joo, ja roskis alkoi rämisemään, mutta sitten mä sain lopulta sen kiinni. Vaara oli ottanut sieltä jotain oikein nappeja. Ja se ehkä ihan vielä tässä on kaikkea, että se on jossain pelloa. No niin, ollaan pellossa. Vajaa 10 minuutin pysähdys. Hienosti on jäätynyt räntäloskaa tuohon vaunun kylkeen. Näin on saavuttu Kolariin. Kyllä. Welcome to Kolar. Just. Kyllä. Welcome to Crash. Just näin. Täällä on aggregaattivaunu. Tässä on Kolarin rautatieaseman parkkipaikkaa. Lähdetään tarpomaan kohti keskustaa. Ei mennä Eskelisen kyydillä. Ei mennä. Salkkuumeista. No niin, 7 kilometriä Ruotsiin. Ainoat reippaat kävelymiehet liikkeellä. No niin, saavutaan Kolarin ydinkeskustaan. Näyttää aika kuolleelta, että
Saa nähdä, saadaanko jostain nakkisämpylää. Tai siis saadaanko mistään nakkisämpylää. Snack sample. No asema on hotellit ainakin saa. Hotellikolarista. Joo. Joo, kyllä. Osuuspankin logot luo valoa harmaalta. Tai väriä aina. Hintapommi on kyllä just se pommin näköinen mulla. Joo. Hiljaista on täällä. Hyvä toi kirja ja kemikaalia. Erikoinen yhdistelmä. Tää on kyllä oikeesti aika moinen. Tässä on Kolarin uusi kirkko. Paljon muita nähtävyyksiä ei sit ollakaan. Siellä pöpöilee Kirkkovideot Suomi. No niin, täällä on vanha puukirkko Kolarin saaressa. No niin, tässä syötiin burgerit. Saatiin se ruokakin sitten. Ensin käytiin 9 kilsan kävelyllä Kolarin keskustassa etsimässä nakkisempylää. Sitten tästä aseman vierestä löytyi. Ja siellä oli myös burgerin lisäksi pizzaa ja muutakin kivaa. Red Bullia. Red Bull Monsteri. Mä otin Red Bullia ja sitten mä söin keisarin ranut ja sitten mä söin pizzaa. No niin, sit asemalla. VR-asema. Tässä on Kolarin palvelukeskittymä. Jep. Vilkas ja elinvoimainen. No niin, siellä se juna seisoo. Mut lähtöön on vielä melkein 5 tuntia. No niin, pian alkaa paluumatka. Juna on laiturissa. Ai niin, sen hakee sen yhden paurun vielä erikseen tuosta toiselta raiteelta. Joo. Sen takia se peruuttelee. Sitten RX:ää vähän illallista. Hei, hyvä kun laitettiin valot pois, niin nyt saa konstaa tästä pöllon saapumisesta. Siellä on rapurekka hommissa. Rapurekka. Rapurekka. Rapurekka eli scrap rack.
Konsta Jameson. Kyllä.